kärkimies pelaa ilman mailaa tilanteessa, kun IFK lähtee myllyttämään. Kuparinen maalin eteen siihen Raskille, mutta ohi menee. Jaborski pelaa viivaan, Taipalus. Ja siellä tekee nyt Erik Riska töitä ja aivan tyhjää maaliin paukuttaa Matti Kuparinen. Ja tuuletus kertoo vielä tuosta sunnuntain iloisesta perhetapahtumasta. Se on omistettu sinne kodin suuntaan myöskin tämä ylivoimamaali. IFK siirtyy 1-0 johtoon ja vain 4 sekuntia jää tuota Peltolan rangaistusta, kun IFK hyödyttää aika oikeaoppisesti tämän, että siellä pelaa yksi pelaaja ilman mailaa. Peltola levittää Niko Peltolalle. Siitä Peltola nopeasti pystyyn. Hyvän oloinen hyökkäys, jälleen Sport tuo hyvin kiekon alueelle. Viivassa olisi tilaa ja siellä Gröndal odottaa ja pommittaa liigauransa toisen maalin, kun putki on auki. Se aukesi lauantaina kotiyleisön edessä ja sinne Ari Gröndalille kiekko viivaan. Ja Sport tasoittaa ottelun 1-1 avauserän viimeisellä minuutilla. Sitten Matti Lamberi. Lamberi maalin eteen Ikoselle. Ikosta taklaa puolestaan Gröndal erinomaisesti. Niko! Ja Niko pujuttaa! Se menee Hostikan piikkiin. Hostikan jalan kautta. Ja näköjään jälleen se vanha kulunut slogan. Aina kannattaa loukua pitää nyt tässä tilanteessa paikkansa, kun IFK siirtyy 2-1 johtoon Thomas Nykopin maalilla. Ja se menee kyllä nyt sitten hieman myöskin Ville Hostikan piikkiin. Ei maada mitään. Reilu parikymmentä sekuntia, Juuso Puustinen. Puustinen kääntää sieltä pienestä kulmasta. Ja mistä muuttaa kiekko suuntaa? Siellä on nimittäin hirvittävä maski, hirvittävä trafiikki Ville Hostikan nenän edessä. Ja jostain kiekko muuttaa suuntaa, kun Puustinen kääntää sen tuolta laidasta luukulla. Ja onko se lopulta Corey Elkins, joka pääsee tuosta vielä ohjaamaan? Kiekko katsoo vielä mukaan. Jaborski, joka pelaa luukulle. Elkins ei onnistu. Jaborski yrittää pienestä kulmasta. Honkaheimo pitää edelleen paineen alueella. Muutamia sekuntia ylivoimaa jäljellä. Teppo. Jaborski kääntö maalille ja Jasse Ikonen ohjaa siitä suoraan jatkon maaliin. Ja siinä alkaa kyllä olla tämän ottelun kannalta lopun alkua. Sport taitaa juuri ja juuri saada viisikkonsa täyteen, kun Jaborskin syöttö nasahtaa suoraan siitä Jasse Ikosen lapaan. Generalsin syöttö ei lähde ykkösellä. Ikonen katkoo. Siitä laidan kautta Puustinen. Ikonen laukoo ranteella. Ja hakee illan kolmatta tehopistettä, mutta Hostikka selvittää. Damien Fleury menettää tilanteessa mailansa. Ja IFK jatkaa myllytystä. Kiekko päädyn kautta Corey Elkins. Peltola karvaa. Kiekko Jasse Ikoselle. Ikonen pelaa kotimaalia ja siitä 5-1 räpsähtää ylähyllylle ja sanotaan nyt ensimmäisen kerran tällä kaudella sitten Tittapo ylähylly. Se on nimittäin aivan siellä linnun pöntössä ja tämä ottelu on viimeistään tällä maalilla Helsingissä ratkottu. Maalitekijänä toistamiseen tänään Juuso Puustinen. Ja sitten jää Generals jalalla kakkoseksi, kun Teemu Ramstedt tulee. Ja sieltä tulee sitten jenkkipuolustajalle rangaistus. Ja sieltä tulee vielä rangaistuslaukaus. Pelannut liigassa myöskin TPS:n ja Bluesin paidoissa. Ville Hostikka vastaan. Teemu Ramstedt, rangaistuslaukaus. Rystypuolen vienti ja kiekko maaliin. 6-1. Rangaistuslaukauksesta maalintekijänä Teemu Ramstedt. Nyt peluttaa sitten Törmänen jo hieman erilaista ylivoimaviisikkoa. Siellä on Matti Lamberi, siellä on Thomas Nykop ylivoimavastuuta nauttimassa. Ja siitä lähtee Jasse Ikosen rannelaukaus. Ja tämä ilta on kyllä Jasse Ikosen ilta. Hän tekee nimittäin illan toisen maalinsa. Tehot 2+2 viettää 4 tehopisteen iltaa.